Terve vaan kaikki. Hei, nyt on semmonen että mä ite harrastan sitä kuntosalihommaa. Ja oli tosiaan mulla pitkä taukokin oli siinä yhteen väliin, etten käynyt ollenkaan. Ja nyt en oo sitten taas käynyt kuntosalilla ollenkaan, koska kotonakin voi treenata, kun ottaa vaikka ihan tavalliset sankot ja laittaa siihen vaikka kiviä ja sitten puntarilla punnitsee, että kuinka monta kiloa se on. Itelläkin on tosiaan tommonen isompi sankko. Siinä on, se painaa 10 kiloa. Sitten on vielä pienempi sankko ja se on painaa 5 kiloa, että se on niinku semmonen, sillä mä niinku lämmittelen lihakset ja sitten on sen lisäksi ottaa vähän venyttelyä, niin se on sillä hyvä ja sitten mulla on tämmöset pikkuset käsipainot 0,9 kiloa, näillä on kans hyvä treenata jos tätä haluaa, että jos ei halua isoa painoa, mutta salillahan voi käydä 2 kertaa viikossa tai sitten 3 viikossa. Se ei pakko ottaa semmosia, että ihan miten ite parhaaksi niinku näkee se asian Ja jos haluaa niinku tuloksia aikaan, niin totta kai se on se säännöllinen treeni, mikä niinku se on kaikista tärkeintä. Ja että motivaatio on pysyy. Se huomaa siitä, kun alkaa niinku vaatteet kiristymään ja sitten monetkin varmasti haluaa niin sanotusti kesäkuntoon, kyllä sitä vielä kerkee kesäkuntoon nyt niinku tässä kun se niinku treenaa vaikka 2 kertaa viikossa, pitää 2 päivän lepopäivää. Itse treenaan maanantaina ja torstaina, mutta nyt on semmonen special päivä, että mä niinku otan vähän videoille että mitä mä niinku teen ja tästä lähdetään liikkeelle. Laitetaan vähän kameraa niin pitäähän vilkasta. Joo, kameralaito on tosiaan vähän alemmas, että ei näytä niin korkea, mutta tästä mä näytän muutaman jutun. Vai mitä? Elikkä mistä mä nyt vaikka aloittaisin. Niin tosiaan jos löytyy kotaan tämmönen jumppakuminaho, niin kannattaa näitäkin tosiaan käyttää apuna. Ja minusta toimii erittäin hyvin että saapi kyllä niin hyvin, että ei siinä, että otetaanpa tähän vaikka 1 liike aluksi. Tämä on kans hyvä liike, kannattaa tehdä jos voi ja sitten leuanvetoja kannattaa ottaa leviellä otteella ja se on hyvä ja näitä kannattaa tehdä, suosittelen tekemään näitä. Ja sitten jos haluaa niinku pyöreät olkapäät, niin 12 toistoa semmosella painolla, että se menee sutkot puhtaasti. Ja sitten kun muistaa venytellä ja niin poispäin, niin sekin on niinku tärkeä. Sitten voi lipunnosti ottaa tänne sivullekin, että antaa semmoista leveyttä. Sitten muistakaa, että vatsalihakset haluatte, niin 2 kertaa viikossa on vatsalihaksia. Ei yhtään niinku enempää. Ja 2 kertaa viikossa on vatsoja ja vieläkin tosiaan pääsee kesäkuntoon, on säännöllistä treeniä. Aloittelijathan voi 3 viikossa treenata. Mutta muistakaa tosiaan jalkojakin treenata, että ei pelkkää yläkroppaa. Se on tosiaan mä käytän tämmösiä, no hyviä painoja nämä, laittaa kiviä aloittelijalle kannattaa vaikka ottaa semmonen 5 kilon, semmonen mikä itestä niinku tuntuu sopivalta, että se niinku menee liikkeet
sutkot puhtaasti, että ei niinku... Ja vähintään se 10 toistoa. Ja 3 kertaa viikossa jos käypi, niin saapi niinku lihakset niinku tottuu siihen ja venyttely on tärkeä sitten, että lihakset niinku pystyy niin kunnossa, että se tietenkin. Otetaan vähän hausta tähän alkuun. Saat tähän niinku alkuun vielä. On 10 kilon näyttöä. Jotain kun tekee. Mä katsoin tämän liikkeen yhdestä ohjelmasta, niin toimii itsellä ainakin tosi hyviä. Sitten voi vaikka rintaa treenata eri päivinä ja jalkoja ja että ihan miten itelle parhaaksi vaan niinku toimii, että ja lepoa, sä voi vetää 2 päivän lepotaukoja. Käypi vaikka lepopäivinä lenkillä niinku minä. Että sitä niinku kannattaa. Lenkkeilee ja sauvakävely on siinä mielessä parempi tehdä toinen kävely, että se niinku vaikuttaa käsiin. Ja niin pois tietenkin kotonakin nää treenata niinku minäkin treenaan ja ei niinku tarvitse, aina salilla on niinku parempi, että siellä on niinku jalkalaitteet ja sun muut, että monipuolisempaa se on treenata, että mitä niinku kotona, mutta se on, että jos ei niin kun salikortithan kyllä maksaa paljon ja niin mullakin maksoi salikortti 100 €, niin kyllä mä kotona niinku alkoin sitten treenaamaan, että tämmösen pienen idean poikasen sain että niin nyt voisi ottaa kyllä painan pois ja näyttää vähän muutama toinenkin liike, mikä on niin hyvä liike. Ottakaa. Jos kotona löytyy jääkiekkomaila, niin pystypunnerus kannattaa tehdä. Se on hyvä olkapäivät. Tahtoo vähän lipsua aina, mutta pitää yrittää säätää se. Ja sitten toinen hyvä liike on niin se voi tää joko mailan kanssa sitten pelkällä niinku tällä lailla. Tämäkin on niinku hyvä liike ja vielä tosiaan pääsee kesäkuntoon haluaa, että sitten kun alkaa tuntua, niin tekee vaan vielä muutaman liikkeen. Niin. Mutta hyviä tuloksia saapi aikaan, kun kotonakin treenaat. Suosittelen niinku lämpimästi kaikille tutuille. Tosiaan voitais näyttää vielä niin jalkaliikekin. Miten tehdään, että tästä mä otan 10 kiloa näin ja sitten vaan kyykkyy. Jalkoja kannattaa muistaa treenata ihan samalla kuin yläkroppa, että suorittamus on aika ruman näköistä, että yläkroppa treenattu ja jalkoja ei yhtään, niin kyllä se on niinku sitten niin kiertää kalamuset kannattaa kans puolta pikkuhihas. Jos mulla olisi 3 kilon käsipaino, niin niitä kannattaa treenata sitten.
kiertää musiikkia. Otetaan vielä lopuksi hauista. Otetaan vähän 5 kilon. Ei Jos on se, pitää vaan laittaa paremmin ettei. Otetaan tuosta. Hauista vähän se. Mahtaa tämä 10 kiloa olla parempi, saapi paremmin tuntumaan täällä 10 kiloa. Tuonne hauikset. Ja mitä itse aina parhaaksi näkee. Tuopi aina ihailtaa omaa hauista. Itse ainakin näillä kotikonsta ei ole hyvää tuosta aikaa. Tosiaan vaan treenaamaan ja sitä mukaan, että säännöllistä treeniä vaan, niin hyvä tulee, että tsemppiä vaan kaikille, jotka ykkösääkuntoon yrittää. Sitä se minäkin tässä yritän. Kiitos. Ja muistakaa kommentoida näihin videoihin, jos haluaa ja näin pois. Kiitos.